vitu hyvää säätötä. Kaikista paikoista, kaikista mahdollinen mestari. Tuo muistikartti vaan. Voi mennä, se on niinku... Tää koko vitu penkki pitää purkaa, että se on top pois. Tuolla. Silleen, että nää tupakan filterit, niin ne silleen puhdistaa tota Itämerta. Joo. Noniin. Kaksi nappaa. Kirkas vesi. Meidän 40 sen piti laskea tämän päivän aikaa. Paskeutin läppää. Nappaako? Ihan just. Jos käännät vähän tonne oikealle. Tuolta. Kummallekaan, ei taaskaan. Ajettiin vähän kivelle, kun oli vähän ton näköinen potkuri tuli. Meneekö se meissä? Mennään. No nyt se saadaan vaihdettua. No niin, potkuri vaihtuu sieltä. Näytähän vähän minkä näköinen on propelli. Aivan paskana. Varapotkuriski on pieni hitti. Ihan pieni hitti. Siellä on. Ei näytä vinalta. Ei, se voi testata silleen, että siihen kieputetaan toi akselin käyryystesti. Mene niinku tänne ja vedät ittees päin, muuten sä et saa vedettyä sitä. Mä kikko voin tästä samalla katsoa. Tänne, no niin, hidit.
se ihan suora. Ihan suora. Täysin suora. Ai sori. Akseli kreasee miehen päällä. Kapteeni, mikä on tunnelma? Mikäs tässä? Meillä on tämmöstä teknistä ongelmaa. Mm. Osa prosessia. Sinne sujahti. Ja sinne sujahtaa. Mä voin vähän oikeasta sitä sokkaa. Saa sen sinne. No niin, yömaha hörrää taas. Varapotkuri on paikallaan. Lähettää kalaa. Kolme piikkiäkin näkyi tossa äsken. Tätä potkuria ei parane nyt sit ryssiä, sit ei oo enää varapotkuri. No niin. Ei parane, joo. Käytetään meloa tänne. Potkuri ja bensa liikkeeseen. Bensan myynti liikkeeseen. Tuli tämmönen ylipäätä. Got the propeller. Propellerit ja bensaa on sitten taas mennyt. Haluatko käytettyä vettä? Saa. Kiva, kun vähän sataa sinne. El Capitan. Otetaan vähän bensaa. Hyppää sisään. No niin, ensimmäinen kala on kiinni. Ei saatana, karkas. Karkas? Joo. No niin. Se oli siinä. Tuhnolla vai? Vittu, tänne on tullut sieltä. Joo, tää on kyllä jotenkin. Tää ei oo vettä. Tää ei näytä sitä kalaa haittaa. Kävi niinku aika
kala päässä karkuun. Koittaa vaan koukusta. Joo, ei se. On se aika pieni.
Ei ihan niin iso kuin se äsken, mutta... Eikö? Saattaa olla ihan sama. Ihan, ei se. Ihan hyvä kokoinen kanssa. Ihan heti helpolla tuukka. Tää aina paha tää vähän rekaava vene, kun se valuttaa tuolla mukana. Leppymään jo tää kala. Tää on 60 kiloa. Tää just se, oot tullut just lähes hyppyyn. Tänne veden alle. Ja sillä on virtaa. Mulla on aika kova paine tässä päällä koko ajan. Pidä vedes vaan. Ei oo rapeita. Ei tullu mettä mukaan, mutta ei oo rasvaa. Ei. Siellä on silakkavärin nakers. Ihan hyvä, kun on tää yli 60. On tää 60. Tää on ihan ruokakala. Niin on. Ei oo rasvaa hyvä. Ei. Ei oo rasvaa hyvä. Laimutaimut. Laimutaimut. Meritaime. Sanoisin, että 2,5-3 kiloa. Tästä huonot pihit. Säätö. Luomuväri. Luomuväri. Se kelpas. Helpas ihan täydellä. Läski hyvässä kunnossa, terveen näköinen. No, kyllä se on. Ihan kun vähän saa tulis vettä.
Mitä tapahtuu? Mun veikkaus 64-65. Täällä veikattiin 65 ja 70 välillä. Jännitys tiivistyy. 6, 9, 70. 70. Se on aika moinen.